Enkös minä seiso porraskatoksen päällä? Seisot. Kaikki on lumen alla. Oho, miksi liiterin ovi on auki? Mitä nyt? Puut ovat huvenneet. Joku muu polttaa puitamme. Niin, mutta kuka ja miksi? Minä aistin, että emme ole yksin metsässä. Täällä on talven eläimiä. Se on jotain muuta. Mörkö! Se kasvaa valtavan isoksi talvella. Muumi Pekko minua pelottaa. Älä ole huolissasi. Mörkö, pysähdy siihen! Älä tule yhtään lähemmäksi. Olet ihan liian hyytävä meille. Sinä voit kylmettää meidät jääpuikoiksi. Voi taivaan vallat, et suinkaan tunne itseäsi yksinäiseksi. En usko, että me voimme auttaa sinua, ainakaan ilman turkkia ja korvaläppiä. Tule, niiskuneiti.